Huomio, huomio. Suomen Yleisradio. Mikrofoni vie meidät nyt Kiljavalle. Nimittäin SAK:n ammattiyhdistyskoulun rakennustyö Kiljavalla on edistynyt niin pitkälle, että koulurakennuksen sokkeli on valmistunut ja juhlallinen peruskiven muuraustilaisuus on alkamassa. Arvokas vierasjoukko on kokoontunut havuköynnöksillä koristetun puhujalavan ympärille. Hallitusta edustavat ministerit Oittinen, Aaltonen ja Peltonen. Tervehdyssanat lausuu SAK:n järjestösihteeri Olavi Lindblom. Maamme työväestön toteuttaessa jotakin suuria taloudellisia uhrauksia vaativaa suunnitelmaa on meillä totuttu siihen, että tähän toimeen tartutaan yksissä tuumin ja jokainen pyrkii kantamaan oman kortensa kekoon. Näin on ollut suuressa määrin tämänkin yrityksen laita tähän mennessä. Kun tarpeellisia varoja ei ole ollut riittävästi käytettävissä, on aikeemme toteuttamisessa jouduttu vetoamaan ammattiyhdistysliikkeen jäsenistöön. Ilolla onkin todettava, että valtava osa tämän maan työntekijöistä on käsittänyt ammattiyhdistyskoulun aikaansaamisen tarpeellisuuden ja vaikeuksistaan huolimatta ollut mukana joko talkootyössä tai vähäisiä varojaan luovutaen mukana ammattiyhdistyskoulun rakentamisessa. Tässä vaiheessa ja erityisesti tässä tilaisuudessa on syytä kiittää kaikkia tähän mennessä suoritetusta työstä. Lämpimiin kiitoksemme tavoittakoon kentällä uurastaneet niin keräystyön suorittajat kuin kaikki lahjoittajatkin. Rakennusvaiheessa mukana olleet ja olevat niin asiantuntijat kuin rakentajatkin. Kiljavalla SAK:n ammattiyhdistyskoulun peruskiven muuraustilaisuudessa juhlapuheen pitää opetusministeri Reino Oittinen. Se henkinen työ, jota SAK:n uusi opisto tulee suorittamaan, on juuri sitä työtä, joka vahvistaa ammattiyhdistysliikkeen pohjaa ja lisää sen edellytyksiä olla kappale tämän maan yhteiskunnallista perustuslakia.